Moro! Seuraavaksi katsotaan, kuinka otetaan se ABB:n KOFA koulutusrobotti solu auki Back & Gosta. Ja sen jälkeen kokeillaan vähän Wizard ohjelmoida sitä virtuaalirobottia. Katsotaan, mitä konsteja siihen löytyy. Tässä on ekaksi mulla avattuna tämä Robot Studio ja täältä Shareista käydään katsoa Unpack and Work. Eli aina kun halutaan tietokoneiden välillä, työasemien välillä siirtää näitä stationeita, projekteja, niin tämä Back & Go on oikeastaan ainut oikea tapa tehdä se. Unpack and Work. Käydään etsiä se paketti. Täältä Browse ja täällä se nyt mulla olikin. Tuossa. Open. Ja no nyt mulla on täällä jo edellinen versio täällä kokeiltuna, niin täällä sanon, että se pitää olla kansio tyhjä, niin tehdään tästä tämmönen MP1. Täällä nähdään nämä originaaliversiot näistä lisäohjelmista, eli täällä on tämä Robot Vare, se Robot Controllerin softa-versio ja tämä Virtual Controlleri. Ja sitten täällä on tämä ASI, eli tämä Arm-Side Interface, siellä KOFA-robotissa on 2 nappia siellä käsivarren päässä, siellä ranteessa työkalulaipan lähellä. Siihen tarvitsee oman ohjelmiston ja myös tämä Wizard Programming, Easy Program työkalu tarvitsee oman ohjelmistoversio. Nää nyt kannattaa, aina kun ottaa Back & Go purkaa, niin kannattaa katsoa, että löytyisi ainakin lähellä tätä original-versiota, se versio, millä nyt sen lähtee avaamaan. Ja tässä nähdään nyt kaikki nämä robotvaret, mitkä tässä muun koneella on asennettuna. Ne saa täältä add-insista sitten ladattua, että ehkä kannattaakin tässä vaiheessa katsoa, että pannaan ylös nämä versiot näistä ja käydä add-insista sitten lataamassa omaan Robot Studio-asennukseen sitten nämä oikeat versiot, niin sitten se ainakin toimii paremmin. Next ja finish. Nyt se lähtee purkaan sitä pakettia, tekee siitä Virtual Controllerin tänne Robot Studio-asennukseen, purkaa tai palauttaa sen varmuuskopion, sen backupin sieltä siihen robotille. Tuo kaikki ne tarvittavat 3D-mallit ja smart-komponentit, mitä siinä on sitten luotu tässä robottisolussa. Sen jälkeen se lähtee purkamaan, avaamaan sen. Täällä on Unpack and Work Finished. Täältä voi laittaa Close, mutta sitten kannattaa aina rauhassa katsoa, että täällä muuttuu täällä alhaalla vihreäksi tuo statusmerkki. Niin tiedetään, että okei, se on nyt ihan ok tullut tää käynnistyminen täällä Virtual Controllerilla. Tämän jälkeen mä oon tehnyt pieniä juttuja, mitkä voi sitten itsekin toki tehdä, mutta täällä Simulationin taustalla on IO-simulaattori. Ja täältä löytyy Device, täältä löytyy User List, eli tänne voi tehdä omia listoja, IO-listoja, ja täältä voi painella näitä IOta päälle ja pois. Ja nyt kun tässä ei ole, täällä näkyy tämä ASI-interface, siellä on 2 painonappia. Toinen on tuollainen pikkasen kupera ja toinen on kovera. Up and down painikkeet, niillä nyt on vähän erilaisia nimiä, riippuu vähän yhteyksistä. Mutta siis tällä painikkeella, mikä on kohollaan, niin sillä laitetaan tämä robotti siihen lead-through-tilaan, että sitä voidaan sitten käsin siirrellä tai jogata. Puhutaan joggaamisesta, kun liikutellaan robotin niveliä ja robotin työkalupistettä. Ja sitten taas täällä on toinen painike, mikä on vähän kovera, niin sillä pystytään siinä Wizard-tilassa, niin kun painetaan, niin se aktiivinen työkalu, eli mikä työkalu siellä nyt on sitten määritelty aktiiviseksi sillä hetkellä, niin siihen kohtaan muodostuu sitten paikutuspiste ja samalla liikekäsky. Katsotaan sitä kohta. Että näitä ei nyt täällä simulaattorissa pysty simuloimaan ja tuota klikkailemaan. Siksi meillä on täällä nyt tänne simulointi-IO:hon tuotu tämä buttonin painike.
Ja nyt mä otan tästä tuosta ylhäältä kiinni. Mä voin joko rehata sen tai sitten panna floatille sen niin, että mä saan sen täältä vähän irtonaiseksi. Niin mä voin tuoda tämän ikkunan sitten vähän tänne, missä se olisi ehkä vähempi tiellä. Pannaan nyt se vaikka tuohon vielä, kun saadaan tuosta noin pienemmäksi. Eli täällä meillä on nyt tämä painike, millä opetetaan paikotuspiste. Sitten meiltähän löytyy täällä, kun operoidaan tätä robottia, niin tarvitaan tämä käsiohjain. Käsiohjain, missä on kosketusnäyttöä ja sieltä löytyy tämä joystick, millä aina mitä tiettyä asiaa on valittu, niin tietty asiatoiminto sitten liike tapahtuu tuolla joystickilla. Ja sehän on tosiaan sivuille, ylös, alas ja sitten kierto vielä tätä nuppia voi sitten vielä pyörittää. Sitten täältä löytyy sallintalaite täältä oikeasta reunasta, eli tämmöinen kolmiasentoinen turvalaite. Eli kun sitä ei paina, niin manuaaliajossa, kun sitä ei paineta, niin ei mene moottori päälle. Ja taas jos painaa liikaa, niin silloin myös pysäytetään kaikki liikkeet. Eli sillä varmistetaan, että käyttäjällä on molemmat kädet kiinni tässä ohjauskapulassa, plus sitten, että siellä ollaan hereillä, että ei paineta liikaa eikä liian vähän. Mutta tämä kapula löytyy myös täältä Robot Studiosta sitten virtuaalisena. Löytyy täältä controller-välilehdeltä ja sieltä flex-pendantti. Ja se aukesi tuossa, niin mä heitän tämän Robot Studion täällä taustalla vähän pienemmäksi ja siirretään sitten tonne niin nurkkaan kuin saadaan. Totakin voidaan vähän pienentää, niin saadaan lisää tilaa tänne. Otetaan tämä käsiohjain täältä näkyville. Voidaan vielä vähän tuosta pienentää. Noin, niin saadaan maksiminäkyvyys tänne käsiohjaimelle. Eli tässä meillä näkyy nyt tämän robotin käsiohjain virtuaalisena. Ja kaikki toiminnot siinä toimii sitten niin kuin oikeassakin robotissa. Että meillä nyt oikea robottia matkii täällä tämä virtuaaliversio. Täältä ylhäältä kolmesta, no joo, tässä nyt on paljon toimintoja, missä sitten muissa yhteyksissä enemmän, mutta tämä Jocking-valikko näyttää meille miten tätä käsin voidaan liikutella, tätä robottia. Ja nyt se herjaakin täällä, että se on automaatilla. Täältä 3 pisteestä tai sitten tuolta keskipainikkeelta voidaan valita tämä robotin käyttömoodi. Pannaan sinne manuaalille ja suljetaan tuo. Eli nyt nähdään, meillä on tuolla manuaali ja sitten täältä voidaan simuloida se sallintalaite. Noin, nyt meillä on sallintalaite painettuna. Nähdään ylhäällä käsiä, jolla ollaan, moottorit on päällä. Sen jälkeen voidaan lähteä liikuttelemaan sitä. Eli täällä Jocking-valikossa voidaan määritellä, kuinka tätä liikutellaan. Tuolta liikkuu nyt, täällä näyttää, että kakkosakseli liikkuu ylös alas, 1 oikealle vasemmalle ja 3 kun pyöritetään täältä tätä joystickia. Sama juttu 4, 6, sitten on lineaariliike. Täällä näytetään aktiivisen koordinaatiston suunnat, X, ylös, alas. Se liikkuu lineaarisesti tuolla. Se näyttää myös tässä tämmöinen näkymä, mutta täällä nähdään nyt tämä oikea robotti, kuinka se liikkuu. Tässä on paljon vaihtoehtoja, voidaan ajaa lineaarisesti eri valitun koordinaatiston suhteen, myös tämän työkalukoordinaatistosysteemin suhteen, riippuu mikä on täältä valittu. Mennään nyt tässä kohtaa tässä robotin peruskoordinaatistossa. Valitaan aktiivinen työkalu. Mä otan nyt täältä tämän Gripper-työkalun aktiiviseksi. Ja sitten meillä on tuo WorkObject 0 aktiivinen. Eli tämä olisi kuitenkin aina hyvä tehdä ennen kuin lähtee ohjelmointia tekemään. Katsotaan, että meidän nivelkulmat täällä, akselit 1, 3 ja 4, 6 on suunnilleen siellä työalueen keskellä tai jossain niin, että ei olla aivan heti jo rajoilla. Tämän jälkeen oikeastaan tämän jokkausikkunan voi sulkea ja lähdetään
katsomaan, että tekemään sitä omaa ohjelmaa. Eli täältä löytyy tämä Wizard-painike ja Wizard käynnistyy. Täällä nyt olikin jo joku ohjelma. Pannaan editti täältä päälle. Tässä on tullut joitain uusia tämmöisiä ominaisuuksia, mitkä täytyy huomioida. Edit program, tehdään uusi ohjelma ja ei meidän tarvitse nyt tallentaa edellistä testiä. Nyt Wizardissa näkyy täällä ohjelma alku. Täältä löytyy, ja itse asiassa kun tätä ekaa kerran käynnistää, niin sieltä tulee tutoriaalia, ohjeita. Täältä löytyy manuaalit ja lisää ohjeita. Ja tämä päivittyy myös aika tiuhaan, tulee uutta ominaisuutta ja uutta tapaa ja yleensä mennyt kyllä parempaan suuntaan. Ja nyt kun lähdetään tästä tekemään sitä, jos me olisi nyt oikea robotti, niin meidän pitäisi laittaa päälle tämä lead through moodi, eli tämä taluttamismoodi, tai niin, että voitaisiin ottaa tuosta robotin kärsästä kiinni ja liikutella sitä. Mutta se ei toimi täällä simulaattorissa, siksi me simuloidaan nyt tätä robotin liikuttelua, tätä lead throughta, johdattamista. Täällä on Robot Studiossa tullut yksi päivitys, täällä on Move and Rotate, se oli aikaisemmin yhdistetty tähän robotin joggaamiseen ja kappaleiden siirtelyyn, mutta nyt tässä uudessa versiossa se on tämä Jog Tool Center Point, eli jogataan tätä työkalupistettä. Klikataan päälle tuo joggaus, katsotaan mikä meillä on aktiivinen tuuli, on shunkki, pannaan se tool gripper, sen jälkeen klikataan robotista jostain, niin täällä se aktiivinen työkalupiste täällä aktivoituu ja näyttää nyt tämmöisellä nuolilla, voidaan ajaa sitä ylös alas. Sitten täällä on myös tämmöiset tasot, missä voi niin kuin tietyn tason suuntaisesti liikutella. On myös hyvä opetella Robot Studiossa täällä nämä muutama painike. Hiiren keskinapilla rullataan ja zoomataan. Ja sitten täällä on kontrolli ja hiiren vasen voidaan pannata täällä, eli paneroidaan täällä, liikutellaan sivuttain. Ja control ja shifti ja hiiren vasen on sitten tämä pyörittely. Ja sitten jos me halutaan pyörittää vaikka tuon kameran nurkan mukaan, niin zoomataan siihen tai hiiren oikealla Wave Center, niin siitä tulee se pyörityksen keskipiste. Nämä kannattaa opetella myös ihan muutenkin Robot Studio käytössä, varsin hyödyllisiä juttuja. Okei, nyt meillä on tuolla, ajetaan se vaikka vähän suorempaan täällä, ajatellaan, että tässä on meidän nyt aloituspaikka, mistä me halutaan lähteä tätä ohjelmaa tekemään. Meillä on täällä nyt ohjelma tyhjä, klikataan täältä, nyt painetaan ikään kuin tuota ASI-buttonia, tuolta painetaan tästä click ja mä päästän sen takaisin, niin saadaan tänne ensimmäinen liikekäsky. Nyt se otti täältä tämän tool gripperin tänne jo automaattisesti, koska se on meillä siellä jogging-ikkunassa valittuna. Ja joint move tai linear move, voidaan valita se täältä, muokata aika nopeasti sitten se liiketapa. Mutta antaa sellainen joint move, mennään nopeasti lokation ykköseen, minkä se automaattisesti tähän nyt opetti. Sen jälkeen käydään liikuttaa robottia, liikutetaan vähän alemmaksi, otetaan uusi rivi ohjelmaa, päästetään painonappi, siirretään vähän tuonne sivummalle, jälleen painetaan uusi paikotuspiste sieltä ASI-painikkeesta ja vielä tuodaan vaikka tuonne ylös se ja sinne piste. Sitten me halutaan testata se. Meidän täytyy laittaa täältä, me ollaan nyt käsiajolla, pannaan sallintalaite päälle, saadaan moottorit päälle ja sen jälkeen painetaan täältä play, koska se automaattisesti sitten kysyy, että pannaanko se program pointeri, eli se suoritusosoitin sinne ohjelman alkuun, että laitetaan. Jees. Ja nyt se on siellä laitettu program pointeri sinne alkuun. Sitten voidaan käynnistää se joko täältä tai sitten täältä kapulan painikkeesta. Täällä nähdään toi program pointeri nuoli näyttää, mitä riviä ollaan suorittamassa ja nyt se näyttääkin täällä menevän
menevä jatkuvasti, niin käydään täältä tämä executioni muuttaa singleksi niin, että se ajaa vain sen yhden työkierron ja sitten lopettaa. Okei. Päästiin tekemään ohjelma. Sitten jos me haluttaisiin, että täällä olisi lineaariliikkeitä jotkut ja haluttaisiin vaikka tämä eka piste täältä kopioida hiiren oikeilla. Kopioidaan, tämäkin on hieman muuttunut. Duplicate, siirretään se tuonne loppuun. Sen jälkeen painaan playtä, pannaan program pointeri mainiin, jees, ja painetaan vaikka tuolta play. Ja niin se lähtee nyt tekemään sitä liikerataa noiden muutoksien mukaan ja palaa nyt sitten tänne lokation ykköseen. Se voisi olla vaikka kotipiste. Näitä voi nimetä uudelleen ja muokata nopeuksia ja tarkkuuksia ja niin edelleen. Se on sitten toinen juttu. Mutta tämä on se tapa, kuinka tätä virtuaalirobotia voi tätä Wizardilla ohjelmoida. Ja jos haluaa ne paikotuspisteet tuonne näkyviin ja radat, niin sitten meidän täytyy vielä, koska nyt me ollaan täällä käsiohjaimella, ollaan siellä Rapidissa, robotin kontrollerissa, niin ne menee nyt sinne kontrolleriin, tuonne Rapid-puolelle ne liikekäskyt, mutta jos me halutaan nyt tänne Stationin puolelle, niin sen jälkeen meidän pitää synkata ne sinne ja kokeillaanpas nyt, synkataan sinne ainoastaan toi maini, ok, niin nyt sinne tuli näkyviin nämä paikotuspisteet. Voidaan tuosta ajaa playllä. Aha, nyt meillä oli motors offilla. Jos näin käy, niin mennäänpä laittaa. Niin, se hyppäsi nyt automaatille, kun me synkkasin sen, mutta me mennään takaisin tänne. Controller, mennään manuaalille. Motors on, stop, reset pp to main, yes, play. Okei, se ei mennyt se program pointeri sinne alkuun siinä alussa. Mutta tässä voidaan nyt nähdään myös vähän samalla noita eroja. Mitä on eroa lineaariliikkeellä ja jointtiliikkeellä. Nyt se menee 3-4 jointilla, niin sepä ei noudatakaan tuota rataa samaten tuolla. Mutta kun mennään 2-3 lineaarilla, eli 3 lineaarilla, niin huomataan, että se menee suoraan rataa pitkin. Okei. Tässä nopea esimerkki siitä, että pystytään tätä virtuaalirobottiakin ohjelmoimaan tällä Wizardilla.